Siinä olisi nyt tämä yksi lokari laitettu paikalle. Totta kai tämän talven aikana sitten lähdetään istuttaa silleen kunnolla. Leikataan niinku tasaiseksi noin reunat ja kiinnitetään sitten paremmin. Elikkä haetaan niinku linjat kohilleen. Täälläkin nyt kun laittaa tämän kiinni, niin tänne jää aika semmonen leveä rako tuohon konepeltiin nähden. Niin tätä pitää saada tuotua aika paljon tonne sisäänpäin. Mut noi katsotaan sitten tossa talven aikana. Nyt on tonne yksi kiinnitetty, toinen sitten vielä tänne laittaa. Ja jossain vaiheessa sitten ne takapalat, sieltä pitää sitten takakaaret leikata myös auki. Siinähän olisi nyt nuo etulokarit paikoillaan molemmin puolin. Elikkä sen näköiset sinne sitten hahmottuu eteen. Täällähän mulla on sitten nämä takapalat. Ja nekin tässä jossain vaiheessa kiinni. Siitä sitten näkee täältä päin, minkälaiset nämä lokarit on. Hieno säätöä joutuu tekemään ja muokkailemaan noita reunoja, että saa sitten mieluisaksi ja omaa silmää istuvat niistä. Perhe oli äsken kans täällä, tehtiin yhdessä toi toinen puoli ja mä jäin sitten toista puolta tosta tekemään ja mä lähden nyt kotiin päin. Huomenna alkaa sitten taas uusi työviikko ja sen viikon jälkeen onkin tää ensimmäinen kuukausi pulkassa. Kamat nippuu ja kotiin päin. Onneksi on vaan se kilometri nykyään matkaa. Kokeiltiin ensimmäistä kertaa myös tuota Autovex-palvelua. Katsotaan saadaanko me tuosta yksi vaihtoauto eteenpäin. Se tuli vaihdossa ja mulla oli jopparilta tarjous siihen, mutta siinä rupesi syttyä sitten heti ABS-valo palamaan ja se jäi sitten kokonaan sitten mulla tuo pihaa roikkumaan. Katsotaan, kokeillaan, jos saisi sitä kautta tarjouksen ja laitettu eteenpäin, niin ei sitten jää tuohon pihalle seisomaakaan. Mutta jos nyt kotiin päin. BB:llä liikenteessä. Lupasin, että nyt maanantaina huomenna käyn katsastamassa tän. En oo kattonut tätä autoa millään tason läpi ja viime leimauksen jälkeen täällä ei oikeastaan ajettu melkein yhtään. Laitan akun lataukseen ja huomenna aamulla lähden koittaa katsastusta. M40B16. Meneköhän oikein? Tusta töpseli seinä. Ei muuta kuin huome tällä sitten ajelemaan. No niin, nyt se olisi uusi aamu ja pitäisi olla bemari akku ladattu ja mä lähden tästä nyt katsastaa tätä. Jos siinä on jotain ihmeellistä, niin sit totta kai laitetaan kondikseen. Nätisti lähtee. Ottaen huomioon paljon tää auto on seissyt, niin erittäin hyvin tää niinku skulaa. Parhaillaan 120 tässä kumminkin motori ajellaan ja ei niinku jarrut ei laaha millään tavalla. Ei mitään ongelmaa. Tässä vaan painetaan menemään. Ajelen tosiaan Vantaalle kehän autokatsastukseen. Samalla saa sitten kilometrejä autolle ja kunnolla lämpimäksi. Vantaalle saavuttu ja ei mitään ongelmaa auton kanssa. Kaikki puoli pelittää. Seuraavaksi onkin sitten bemari vuorossa ja katsotaan kuinka käy. Kiitos jälleen kehän autokatsastukselle. Takaiskarissa näytti olevan vähän eroa, että jossain kohti saattaa tulla noin takaiskareiden vaihto eteen. Tässä oli joku tommonen halppis säädettävä alustasarja, niin jossain vaiheessa pitää varmaan sinne vaihtaa sitten parempaa settiä alle. Hyväksytty on ja tässä on nyt tuore leima, niin pääsee Inka sitten tällä vähän kruisailla ja vielä tänä vuonna. Se on nyt hoidettu pois alta.
Mulla olisi just sulle yksi pyyntö. Se ei vaadi kovinkaan paljon, mutta auttaa mua aika paljon. Eli tähän kyseiseen markkiin on ajatus ollut, että tohon tulisi kylkiliveryt. Elikkä saadaan sinne kylkiteippaukset. Ja me tehtiin Gutset Vinylsin Anssin kanssa diili, että jos mä saan heidän Instagram-tilille lähemmäs 7000 seuraajaa, niin he hoitavat, suunnittelevat, eli Maxim suunnittelisi mulle tähän kylkiteipit, ja ne tulostaisi, ja mä sitten asentelisin. Jos viittit, käykää ottamassa Gutset Vinylsin Instagram-tili haltuun, seuratkaa sitä, ja yrittää saada se tavoite täyteen. Se auttaisi tosi paljon mua. Suunnitelmissa olisi, että jos sais kato MLV:hen. Elikkä ensi kuun aikana olisi toi MLV:n Seasan Enderi. Elikkä olisi kiva saada sitten liveryllä auto sinne. Ja jos oikeasti viittit auttaa, niin iso kiitos jo tässä vaiheessa. Saatais sitten tohon Inka-autoon magee kuosi. Se oli sitten 21. auto tälle kuukaudelle, mikä on myyty. Eli nyt vietetään kuukauden viimeistä päivää, eli 31. päivä tänään. Ja eilen asiakas kävi tuota hybridikraunia kokeilemassa, tsekkaamassa lähemmin läpi. Ja siitä sitten tänään tehtiin kaupat ja huomenna tulee hakemaan. Mä en voi oikeastaan muuta kuin kiittää joka ikistä asiakasta, jotka olette eksyneet tänne mun toimipisteelle ja täältä löytynyt teille sitten sopiva auto. Huomenna tulee sitten yksi turbochaseri välitysmyyntiin ja mun pitää pikkuhiljaa saada tavaraa tänne lisää. Mulla tällä hetkellä alle 15 autoa vieläkin, mutta mulla on ajatus, että mä nostaisin varastomäärää ja saisin nostettua sen tässä ensi kuun aikana. Toivotaan, että saadaan ainakin 20 autoa. Ja tavoitehan olisi sinne lähelle 25. Se on ensi kuun tavoite. Katsotaan, miten lähelle sitten päästään sitä lukemaan. Ei siinä oikeastaan kuin samaa rataa vaan jatkaa eteenpäin. Ja toivotaan vaan, että kauppa käy jatkossakin. Et nyt mennään talveen kohden, niin yleensä se on sitten hiljaisempaa aikaa, mutta koskaan ei sitten tiedä. Tuli välitysmyyntiin justiinsa tässä aamulla tämmönen Toyota Chaseri ahdettu yksi-itset GTE. Ja mä aloitan tän heti tarkastuksella. Tän viikon aikana katsastettu, mut mä käyn sen joka tapauksessa sitä vielä läpi. Teen siitä sitten lapun. Sen jälkeen pesut, putsaukset ja käyn ottaa kuvat ja videot autosta. Ja yritän laittaa sen tän päivän aikana vielä netin puolelle. Checki tehty ja se olisi sitten auto pesty ja seuraavaksi mä menen kuvaamaan autosta videon ja otan myyntikuvat ja laadin sen sitten nettiautoon asti. Toki sitä ennen BMY:n YouTube-kanavalle tulee se esittelyvideo. Mut käyn tuolla ulkona pienellä kentällä kuvaamassa. Siitähän asiakkaan mukaan lähtee tuo kyseinen hybridikrauni. Minä kiitän kaupoista ja onnittelut uudesta autosta. Käyn sitten rekisteröintihommat hoitamassa vielä, niin on sitten auto asiakkaan nimissä. Mut se olisi tää video nyt aika lähe pulkas. Mä haluan kiittää, että jaksa katsoa video tännekin asti. Ja hei, heitä kommenttikenttään jotain kommenttia, jos ei jotain mielen päällä. Ja tykkää videosta, jos tykkäsit. Ja kanava tiloskaan, jos pahitteeksi. Hei, me nähdään taas ensi viikolla ja sotaan terästä. Morjesta.